Anteeksi, jos mä häirittiin. Sen kun panettiin ihan niin paljon kuin sielu sieltä. Mä mokasin ja pahasti. Että kiitos vaan sulle. Ja millä tavalla se on mun vika? No sä käskit mua nauttia sinkkuudesta ja kesästä ja mä tein niin. Eli teet mitä? Mä sekaannuin naimisissa olevaan miehen. Mä en muistanut, että Helsinki oikeasti näin ihanaa. Miksi et sä kertonut, että sä oot tulossa? Kertois, mitä Tommin kanssa tapahtuu. Sarilola, me ei mitenkään huomattu sua. No et sä meinaa esitellä meitä? Joo, sori, niin. Tässä on Anssi ja Perttu. Kultalusikka persessä syntyneet kusipäät. Wow! Saat meidät kuulostaa ihan mulkuilta. Haluatko lähteä kyytiin? Voin näyttää sulle vähän paikkoja. Voidaan mä mennä meillekin suoraan, jos haluat skippaa nää V-esileikit. No ei sitten. Vamos!